Tervetuloa seuraamaan Mutanttien täysin uutta kautta! Kaikki yleisötään paikalla sekä te siellä kotikatsomoissa olette tervetulleita katsomaan, kun verinen taistelu alkaa jälleen! Viime vuoden hallitseva mestari Veitsi on edelleen kaikkien mielessä. Kauden viimeisessä taistelussa nähtiin paljon dramatiikkaa ja sitä on luvassa myös uudella kaudella. Kauden ensimmäisessä ottelussa kohtaavat jo vanha konkari Tankki sekä viime vuoden mestari Veitsi! Ja tälle kaudellehan Veitsi on tehnyt pieniä muutoksia. Hän piiloutuu isojen mustien aurinkolasien taakse sekä pitää naamaria. Hän on vaan täysin pokeri-ilme tuolla alla. Hän ei anna vastustajalle mitään merkkiä epäröinnistä tai pelosta. Entä viime kauden mestarihan ei sellaista tietenkään luonnollisesti tunne, mutta tämähän pelottaa vastustajaa vielä enemmän. Ja sen pidemmittä puheita toivotetaan areenalle tervetulleeksi Mutantti! Ja tämän pidemmittä puheita siirrämme lähetyksen suoraan areenalle, jossa Veitsi ja Tankki ovat jo valmiina. Koko talvikauden kestänyt harjoittelu kulminoituu tähän pisteeseen, kun Veitsi, viime vuoden mestari, sekä Tankki, jolla on varmasti vielä paljon hampaankolossaan, ottavat yhteen Mutanttien uudella kaudella. Siirrämme lähetyksen itse areenalle. Siinä kuvissa näkyy Veitsi, joka on viime vuodesta kehittynyt selkeästi. Hän on hieman muuttanut maskeeraustaan. Hän on tunnetusti lähes kasvoton mies pienen kemikaalionnettomuuden jälkeen. Mutta hän on muuttanut hieman sotamaalaustaan tähän kauteen. Tankki mittailee areenan rajoja siellä. Hän varmasti miettii kuumasti taktiikoita, millä pääsisi kiinni Veitseen. Vai onko niin, että Veitsi viuhahtaa nopeammin? Sieltä alkaa ja taistelu alkaa, siitä lähtee kiivaasti uusi kausi käyntiin erittäin hektisessä tunnelmassa, aivan uskomatonta liikettä. Tankki ottaa Veitsikin ja lataa kunnolla päin näköä, aivan uskomaton momentum tässä, aivan hillitöntä. Tankki näyttää taivaan merkit, Veitsi on aivan alakynnessä. Nyt pitäisi löytää jostain sitä kuuluisaa sisua, iskeä takaisin. Tankki saa yliotteen tästä tilaisuudesta ja siellä lentää! Veitsi lentää päin tynnyreitä! Onko tämä tässä? Onko peli tässä? Onko mestari nyt kukistettu? Veitsi nousee sieltä, Veitsi nousee hitaasti, mutta varmasti tyylikkästi nostaa hattunsa päälleen. Mittailee tilannetta, Tankki ottaa tynnyrin, Tankki on etuossa, mutta mitä? Ei! Oi ei! Veitsi vilahtaa! Tankki on maassa! Tankki on maassa! Oi tätä jännitystä! Oi tätä tilannetta! Veitsi on voittaja! Veitsi viuhahtaa yössä! Ja yleisö on hulluna! Mestari on palannut! Mestari on aivan entisellään! Tilanne ei ole muuttunut! Hän on takaisin! Tämä ilta on yhden mutantin ilta! Ja se on Veitsi! Aivan uskomaton nousu! Aivan hillitön nousu! Ja noin sieltä, katsokaa tämä uusinta! Tankki ottaa tynnyrin käteen, Veitsi vetää sieltä tupesta ja lataa Tankkia maahan! Kunnolla siihen! Mestari on entisellään! Mikään ei ole muuttunut! Katsokaa, siinä on Veitsi! Veitsi kuvissa ja ilmeistä näkee tuokaa vaan! Fred, Veitsi voitti juuri ensimmäisen ottelun Tankkia vastaan. Loistavaa. Laittakaa hänet seuraavaksi Tykkiä vastaan. Katsotaan, miten mestarimme pärjää uudelle tulokkaalle.
the rain. I wouldn't know about that for sure. Feels like there's no door. The story's right there behind the horizon. All forces driving. The story's right there behind the horizon. Find what you're hiding. Tykki on koko talven teroitellut moottorisahansa ketjuja. Saha on taatusti tankattu, kun hän kohtaa viime kauden mestarin Veitsen, joka on jo täydessä terässä adrenaliinit virtaa suonissa. Yksi ottelu voitettuna. Pystyykö hän toiseen peräkkäin? Vai onko Tykissä riittävästi potkua antamaan Veitselle sen, mitä pitääkin? Ja kuva siirtyy ainoalle. Veitsi siellä odottaa. Missä on Tykki? Pitäisi olla paikallaan. Ja sieltä tulee Tykki kuviin! Hän sahaa tiensä ovesta läpi! Moottorisahan ketjut on teroitettu! Hän on selkeästi valmis tähän kauteen! Hän ei epäröi ollenkaan, vaan pistää kaikki paukut välittömästi peliin! Hän syöksyy kohti Veitsiä ja Saha käy Sahaviota! Veitsi saa juuri torjuttaa tämän, Viekka lentää! Hän lähtee pakoon! Mitä? Veitsi lähtee pakoon! Mitä tämä on? Ei Tykki ottaa haulikon! Tykki ampuu kohti, mutta mahtaako osua? Kameramies nyt äkkiä hereille ja ohjaa ja siellä kopissa, missä on Veitsi. Siellä tulee kuviin. Hän on just toisen halliin. Tykki tulee junan päältä sieltä. Hän hyppää pois junan päältä. Hän ei tiedä, missä Veitsi on, mutta me näemme. Veitsi on aivan hänen lähellään. Missä hän on? Nyt kameramies uhkaa sen jälleen. Ei, missä on Veitsi? Tykki on varovainen. Tykki tietää tilanteen, tämä on erittäin kuuma tilanne. Tykki tietää tämän, että tämä on elämän ja kuoleman välinen taistelu. Hän tarkkailee. Sieltä! Veitsi iskee! Voi selän takaa Veitsi iskee! Tykki on taipunut! Tykki taipuu! Ei ollut moottorisahan ketjut tarpeeksi teräviä tähän otteluun! Veitsi on todellakin talvitauon aikana ottanut tämän asian tosissaan ja harjoitellut, ja hän näyttää, mistä on mestarit tehty. Hän kylmän rauhallisesti iskee Tykin maahan. Tykki on maassa, peli on siinä. Veitsi! Saatana! Säilytys. Valmistelkaa Veitsiä vankitaisteluun. Selvä. Seuraava vastustajasi on jo valittu. Se on vanki.
Sinä teet juuri niin kuin minä käsken. Ja yleisö on täällä areenalla aivan hulluna. Voi että mikä ilta on ollut. Yleisö täällä kuin varmasti siellä kotikatsomoissakin on aivan pähkinöinä. On ollut uskomaton kauden avaus ja viime kauden mestari Veitsi on näyttänyt mistä on mutantti tehty. Naamionsa ja lasiensa takana on edelleen se sama kylmä tappaja, joka ei anna eikä tunne armoa. Kuten kaikki katsojat varmasti tiedätte, viime aikoina kilpailijoiden keskuudessa on ollut pientä draamaa. Seuraavassa ottelussa kohtaavat tänä iltana jo 3. kertaa tulessa oleva Veitsi! Ja häntä vastaan tulee ehkä hieman ei niin voittajasuosikki Vanki! Ja Veitsin ja Vangin välinen otteluhan käydään planeettamme tuotantokuulla entisellä uraanirikastamolla. Rikastamohan on ollut tyhjänä viimeiset 37 vuotta pienen tapaturman jälkeen. Kaikki katsojat varmasti muistavat tämän pienen onnettomuuden tuolla. Veitsi ja Vanki ovatkin jo paikalla. Vanhat tuttavat kohtaavat tässä verisessä ottelussa kuolemaan asti. Meidän ei ole pakko tehdä. Veitsi ja Vanki keskustelevat jotain. Vanhat tuttavat haluavat ilmeisesti sanoa viimeiset jäähyväiset toisilleen. Ja Vanki vetää pistoon ja ampuu kohti Veitsää, mutta hän ampuu ohi. Hän ei osu, Veitsi syöksyy piiloon. Veitsi syöksyy piiloon, kameramieskin kaduttaa jälleen missä on Veitsi. Siellä hän näkyy aivan. Ja Vanki yrittää tulittaa kohti ampuu, mutta ei osu. Ei! Vanki saa osuman! Vanki osuu Veitseen! Tämä on uskomatonta! Ja tilanne kääntyykin näin, Veitsi on maassa! Tästä puuttuu nyt se niin sanottu muna! Ja se kokemuksen rintainen, mikä Veitsilläkin on. Kyllä sillä pitäisi ymmärtää, että hän on voittajasuosikki. Veitsi nousee pystyyn! Veitsi nousee! Vanki tietää tilanteensa ja tekee varmasti aivan kaiken, mikä on tehtävissä. Vanki lähtee kohti, mutta Veitsi uitaisee! Vangin pistooli putoaa maahan! Molemmat tietävät tilanteen. Kumpikaan ei kuitenkaan halua luovuttaa. Ja Veitsi tekee sen! Veitsi tekee sen! Hän iskee teränsä Vankiin! Ja Vanki lakoaa maahan! Siinä on 3. kerta toden sanoo! Veitsi on tämän illan mestari, eikä todellakaan haluaisi olla tuomiehen kanssa samassa saunassa. Hyvänen aika, on siinä kylmä mies. Siinä on lasien ja maskin takana. Se on sellainen pokerinaama, että eihän tuollaisen mikään pysty. Veitsi ottaa illan 3. sulan tyylikkääseen hattuunsa ja iskee Vangin maahan. Tämä Vanki jää tuotantokuuhun. Hän ei enää palaa kotiin. Tämä oli tässä. Veitsi ottaa 3. voittonsa. Ja jos tämän illan perusteella pitäisi veikata uuden kauden mestarisuosikkia, niin sehän olisi Veitsi! Mitä helvettiä sinä täällä teet? Se on loppu.
Sinä et voi lopettaa. Minulla ei ole mitään elämää areenan ulkopuolella.